No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla, ja tällä kertaa täällä on joku muukin paikalla. Kukas, mikäs mies siellä, kuka se on? Mikäs? Täällä on joku Völmeri päässyt tänne vahingossa paikalle, takaoven kautta. Takaoven kautta ollaan saatu kukas mukaan kuin Valmeri, eli Valmeri Gaming YouTuben puolta. Ehdottomasti linkki tulee descriptioniin, käykää tsekkaamassa, vaikka vähän vissiin hiljaisella on siellä on ollutkin viime aikoina, mutta ei siitä nyt enempää. Mutta mikä tässä on settinä? Kuten ehkä huomaatte, ollaan Co-op Seasons seteissä. Ja mulla tällä hetkellä on ehkä sellainen pieni motivaatiopula, vois näin sanoa, uuteen suhteen. No se on tavallaan ollut jo vähän jonkun aikaa, mutta mä oon koittanut sitä vähän sen kanssa sinnitellä, mutta nyt tuli kyllä jotenkin sellainen viimeinen pisara niin sanotusti, että ei tällä hetkellä ei niin kuin nappaa yhtään, ja mä pistän sen nyt ainakin väliaikaiselle tauolle, katsotaan vielä, seuraavaan FIFA on vielä matkaa, niin ehkä sieltä joku uuteen matsi ehkä tulee naoteltua, mutta nyt olisi vähän sellainen ehkä suunnitelmissa, että tää ehkä tulisi vähän niin kuin tilalle tietyllä tavalla, että silloin tällöin Valmerin kanssa, jos hänellä nyt ei ole mitään parempaa tekemistä, jota mä vähän ihmettelen, mutta niin nauteltais sitten näitä Co-op Seasonsia, mutta joo, lähdetäänkö me pellaille? Lähdetään, voitetaan ykkösen titlet tässä. niin. Et ekalla videolla. Niin, no. Kato, pelataan tästä 30 peliä putkeen ja voitetaan kaikki. Kyllä. Vedetäänkö me roskareaalit? Vedetään nyt yksi tähän alkuun roskareaalit, saadaan hyvä startti. Tai yritetään saada. niin. Tämähän on ihan niin kuin, sehän on varma voitto, kun me pelataan reaalilla melkein. Niin, yleensä kun tehdään katsojat katso silleen, että päästetään se 3 maalia tai 2 maalia eteen, sitten me aletaan pelaa yleensä vasta niin kuin tokalla puolella ja silleen, että ei helvetti, se on tää psykologinen sodankäynti, se on tarkkaa touhu. Meillä oli vähän ongelmia tossa vastustajan saamisessa, kun vedettiin testit, katsotaan nyt kauan tää kestää. No, se saattaa olla, että jos tää kestää, niin sitten vedellään poikki, mutta sehän on jo tuttua, mikä se uuteen videosta, kun emmat siellä löydy. Ai niin, mikähän sekin oikeesti, se on kyllä ihan random, niin noi ongelmat, ja sulla on ollut muutenkin uutessa. Se on varmaan toi netti jotenkin, en tiedä tarkemmin. Tai sitten FIFAssa jotain vikaa, sovitaan näin, se on aina. Sovitaan, että se on EA vika. Niin, takellin EA! Antakaa mulle teidän saunakaljat, ei ku mitään, ei ku Mites? Kaljatiikeri, koska tulee sellainen känni-jakso FIFAa sinne. Niin, se vois kuitenkin olla sellainen aika niinku timanttinen setti. Se niinku silloin vois vetää kyllä uuteen tässä. Spesiaali, kun FIFAa 15 päätös. 3 000 spesiaali FIFA 15 päätös uuteen jakso. 2 peliä kännissä. Ei hullu pide. Siinä nyt viimeistään lähtis kaikki katsoen. Niin. Foppa tulisi paikalle, että läpäs nyt kuule tätä, että ei tällaista materiaalia. Täällä uudellaan täällä netissä tälle. No, kokeillaan vielä kerran, jos ei sitten tunni, niin sitten pistetään paussille ja palaillaan sitten, kun ollaan ehkä löydetty se vastaan. 3 tunnin päästä. Niin. 3 tuntia myöhemmin. Niin, se on niinku hyvä läppäpiste silleen niinku 3 hours later, mutta se on niinku oikeasti 3 tuntia. Se on, kato, kun me ollaan nyt me ollaan hyvissä ajoin liikkeellä arkipäivänä, koska olemme, Niin. Ollaan. Me ollaan villiä ja vapaita. Niin, toi oli hyvä ilmaisu. mä yritin keksiä sen mahdollisimman positiivisen ilmaisun tähän kohtaan. Ei tuu kenenkään paha mielellisissä meihin. Meitä eivät työn kahle pahin. Joo, ei näytä sitä, pistetään poikki, että tullaan heti kohta toivottavasti takaisin. No niin, täällä ollaan. Löydettiin, ei mennyt kuin 5 minuuttia. 50 minuuttia. Joo, vaihdettiin kapteenia, kummasti rupesi vastustajakin löytymään. Se on kato. Mä en ole tarpeeksi hyvä kapteeni. Ei, mulla pitäisi olla tää leader of men reitti kyllä. Niin, kyllä. No niin, ja yllättäen reaali vastaus. No niin. Muita jakkoja. Siis pelaako tätä niinku jo ihmiset millään muulla joukkueella kuin reaalilta pelimuotoa? Niin, se on kyllä niinku, kyllä mä melkein sanoisin, sellainen puolet suunnilleen vastustajista ainakin pelaa reaali. Ja nyt sitten katsojille valmiiksi tiedosti, että mä oon yleensä tottunut pelattolla sinisellä ikonilla näissä meidän koppimatsissa. Mä tossa jo kerkesin sekoilemaan, että
kummalla se pallo nyt oikein oli, kun pelattiin toi yksi peli ennen nauhoituksia. Niin, se on hyvältä, kato selitykset valmiina. Joo, mä en mä normaalisti näin huonoa. Ei, tiikeri kuiskaa sit. On se! On se, on se. Ui, mennäkin. Eiku mitä, eihän tää... Tää? No mitä me sekoillaan? Tää on Bayeria, me selitetään, se on aina reaali vastassa. Siis mulla näkyy reaali tuolla niinku ylhäällä. Okei, okay, mulla näkyy. No nii. Alamäri, mitä sä sekoitit? Mulla oli ihan aina vähän sekas. Mulla oli hyvä syy sentä. Noin. Kylläpä se nyt yrittää juosta tosta. Mihin mä juoksin tosta? No onneks ei tehnyt. Sen verran vissiin sai revitty pepellä siinä, et en mä tiedä. Tässä on roppeni oikea jalka. Joo, no, kato. Ei pysty, ei pysty. Ei pysty. Minkä mä avaan tän? Oisko... Mä vedän tonne Märselölle. Märseli. Ykkösellä keskelle. No. Hei, no mitä hei? Silva vetää siellä kuperkeikkoa, Lukas Silva. Ai niinku meillä on tää Silva tää. Realin nimekkäin mies. Mm. Mennä. Oikeesti. Ai, Silvaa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 a
Nyt. Ei. Lewandowskilla, meinaako se tulla tosta välistä? Kato. Jotenkin arvasin ton. Kerkeen. Grossilla maaginen syöttö. Lähteekö? Ei, miksi tää rolle ei lukkiudu tohon juoksu? Sitä se ihmettelee aina kans Ancelotti. Rolle, miksi ette lukkiudu siihen palloon? Ui! Oli pakko kokeilla, kun mä ajattelin, jos mä näin tuosta syöttämään, niin sitten tulee taas sun ua. Ei, hyvä veto. Oi. Oi. Ei liian kova. Oi. Mitä? Rolle puristelee niitä pakaroita tai... Jep. Kyllä. Rollen tyylikkään hallittu viimeistely. Oli. Ehkä hieman epätasapainoinen, mutta... Joo, pitää nyt jopa niin kuin Ronaldo pitää saada pikkasen sellaista Valmerin henkeä, mutta tähän maan. Valmerimainen rolli. Pitkää hakee. Kerkeä. Mitä ei. Varan? Ei. Roppeni. Rolle puolusta. No, ajaut onneksi pieneen kulmaan. No piti syöttää, mutta sitten syöttää, koska olen idiootti. Nyt, tielle. Ei ollut lähelläkään. Se vissiin kulma. Karvajalka välissä. Karvajalkat. Karvallaan torju. No et. No. Mä osuuks se mukaan? No sovitaan, et se osu. Pepe tulee sillä ääää! Hienoa! Huutaa siihen tiiku sentin päin. Mikä toi? Oi, mitä? Oi, mitä torjuntaa pyhältä Ikerin. Herra jumala, mikä volli. Röptenin kulma. Pelaa lyhyen. Tosi monet näistä niinku oikeesti hyvistä pelaajista uuteen puolella ainakin käyttää tot lyhyttä kulmaa. No onhan se semmonen, mitä ei oo niin helppo silleen ns. Perinteisesti puolustaa. No nyt Benzema, nyt hei. Ei, mikä? Hieno passi. Ei se kyllä ollut ihan semmonen, mitä se piti olla, mutta se oli No niin, nyt tehdään kulmapotkumaali. Kulmamuoli. Tehdään muutenkin pro-klapsista niin hirveesti siinä. Se on että totta. Mä puskeen ihan tiikeri keskin. Tätä on harjoiteltu, mutta se ei näy ne sotti. Toistojen määrä ei auta mitään. Oi. Marcelo, mitä? Ois voinut mennä. Kyllä se joku varis olisi voinut ehkä niinku osua. Mä koitan heittää sinne boksiin jonkun epätoivoisen maankisen keskityksen. Oho, nyt on ehkä vähän kova. Epätoivoisen. Oi! Meni boksiin. Meni. En vaan tai oi! Crossi. Viereen.
Mitä mä teen? Nyt crossilla. Oi! Herra jumala, mikä vettu. Tuolla on kyllä kiva vetää. Se lähtee mukavasti. Ei vaan mennyt. Noijari, jota maaginen torjun. Ois muuten mennyt aika ylä mummo. No niin, toinen päin. Se Noijari on vaan tässä pelissä aika... On se kyllä. Purku äi. Nyt. Benzemaa! Sinne se kuoli. Benzemaa lakoo siihen. En nouse enää. Rolla vissiin kuoli. Eikö kuoli siellä kuoli meidän joku? Marcelo on nyt varmaan päälle vaan. Oi. Se oli Isko kuoli. Isko kuoli, joo. Silti hymyilee vielä iloisesti. Ei sattunut yhtään. Se oli semmonen napituus. Ai ja nyt juoksi. Ai ja nyt. Ei mitä mä teen. Mä sählään onneksi ja tää hoidan. Ei niinku... Sählään ja hoidan. Onneksi tää rooli pelaa tätä droppeni eikä se syötä kertaa. Kai se luottaa siihen, että kyllä tällä hetkellä pääsee. Mene. Ei oo staminaa yhtään. Crossi, maaginen juoksu. Ei. Yritin tappaa nuo iiri, en tiedä miksi. Se oli ihan hyvä. Crossille ei ollut oikeesti yhtään staminaa. Nyt, no ei. Ei siihen väliin. Rossi ei. No. Rolle ei. No. No niin. Lisää aikaa, ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Minne sä haluut heiton? Mä haluan heiton. Tuohon keskellä. Joo. On. Syötä. Rossi. Janoyer. Pitäis nyt naulata peli ennen kuin pääsee roppenille vetää jonkun vastahyökkäysjuoksen. Surkee kulmapatkuja. Hirveä vastahyökkäys. Roklaps all over again. Ei. No, ei oikeesti nyt vittu, kun mä säikähdin. Oi, mikä passi. Pilkku. Noniin, oi! Niin kuin ehkä Epsi voitto. Vakuuttavin 1-0 voitto ikinä. Siis tää oli niinku ihan... Varsinkin tuo eka puoli aika silleen. Se oli kyllä aika sellaista niinku timanttista. Ei tarvinnut edes niinku vetoja vetää yhtään. Tiedettiin, miten tää tulee päättyä. No ne. Niin, jos nyt tulee... Ja no nyt näkyy reaali mullakin jo. No ne on, niin näkyy mullakin, tosin niin näkyy äskikin, mutta... Aina reaali. It's always. No, mutta nyt se on reilua, kun molemmilla on samanlainen joukko. Marcelo solo. Se oli hyvä. Se oli mä hyvä. Tykkäsin. Mä tykkäsin kans. Se oli lyhyt, mutta ytimekäs suoritus. Oi, mikä pass. Benzema, älä. Benzema, nyt rauha. Mitä tekee Benssi? Mitä tekee? Oi, mikä torjunta. No miten sen muka pysy? Oho. Siitä tikkeri. No niin, Benzema tapetaan eikä tuu mitäs. Mitä se Benzema? Olikaan paitsi. Mulle. Ei ollut. Hyvin se Benzema siinä haisteli siinä. Mitäs mistä kuvat Pepe? Pepe hakkaa itteen. Tappakaa ne. Ug. Te on ehkä sympaattisia jalkapalloilija. Se on kyllä aika sellainen niinku... OI! Tolmas. Mitä? Ei. Se meni niinku... Se olisi vissiin mennyt ihan ylämummu. Ei se kovin kaukat ollut. Voi. Tää tekee sympaattinen ei, mikä... Pepe. No just onneksi sain paikat tulemaan. Källin. Tää tekee sympaattinen Pepe. Aha. Oli vähän niinku hallitsematon. Ohohohoi! Maaginen. Ta. Oi. Kato jo, et sieltä lähtee sellainen oikee tykkipassi. Nyt mä en tiedä yhtään, mitä mä olin tekemässä pelissä. En minäkään. Uskata. No kuka sieltä? Oi! Vetä! Rossi! Ei oo päin! Kesyin veto ikin. Ja Rolle pasettaa sieltä.
Oho! Miten tollanen oikeesti niinku tehdään? En ole varma. James... Ai, ehkä hyvä, että mä en oo pitkin osunut. Ehkä niinku paras kaveri syöttää ikinä. Ei! Jos sä nyt pistät sinne tuossa maagisen passi. Maaginen passi! Pilkku! No. Tuli! Yes. Väärälle. Hienosti filmattu. Hieno filmi. En mä tiedä, oliko siinä. Oli pieni kunta. No, vissiin vähän niinku esti vetämisen. Mm. Ja Rolle kaatut erittäin seksikkäästi. Nyt toivotaan vaan, että sinä joku vetää tän, koska mä en halua. Valmeri on maailman valmin vete. Joo. Valmeri tekee... on maailman Valmeri vete. Mitä tekee Penaldo? Näinhän se on. Se on se vakiomesta. Sinne se uppoo. Et sä kyllä oikeesti... Kun miettii, kuinka paljon sä oot näitä klubsissa vetänyt, niin mun mielestä on laskenut 3 tai 4 niin kuin missiä ehkä. Suunnilleen sitä luokkaa. Uuteen puolelle on ehkä 2 tai no missä. Pääsekö? Hyvä pudotus. Melkein. Kato vaan kukaan mukaan. Palle! Vaihda nyt siihen Benzemaan. Palle! Palle! Mitä? Tekeekö se Di Maria tuotuksen? Tekee. Di Maria tuotuksen. En mä tiedä, tekeekö se oikeesti. No eikä se oikeesti. Jätkä löi oikeesti. Tosiaan sen verran vähän laliikaa tullut kyllä seurattu. Viime vuosina nyt. Ai, Marcelo! Ai, nyt taitaa olla maailman. Piano pokki, loistavaa. Kroos niinku syöksy sinne vaan. Ihan maaginen syöksy. Oi, mikä pallo. Oi, mikä pallo. Joutuu vähän rauhoittamaan. Ei! Nyt oli vähän yksi. Iika. Oi! Puhas oli. Niin puhas taklas kuin on. No ai. Mitä? Eikä mitään. Aha. No. Rolle. Ei. Chika. Tässä teet. Ei se nyt huono pääpeli nyt periaatteessa. Ei ne taida kyllä vissi palkkaa ottaa noilla esityksillä Realikaa ensi kesänä itselleen ulos ostamaan. Niin, tai en tiedä. Jos ne luottaa, että sit löytyisi vielä parempia otteita takataskusta. Niin voi se olla, että se on vaan yksinkertaisesti, että aina ei kaikissa ympäristöissä ihan natsa. Mm. Siellä nyt ehkä reaalisi ehkä pikkasen parempi toi tarjontakin saattaa olla. Hernandez! Cigarito! Älä vie sitä yli. Mitä tekee Cigarito? No mitä tekee? Mitä tekee? Ei! Katteli. Just sai jalan pois. Oi. Kuka sen teki? Onko se Kroos? Se oli Kroos. No. Tyylikäs toi hyppy kyllä. En ollut paitsi jossain sitten... Urrrr. Ei yhtään niinku vaikuta peliin tässä. Interfering with play. Ehkä niinku kovin veto ikin. Riittävän kova, sanotaan näin. Mm-hmm. 3-0 siis. Tämähän on ihan dominointi. 3-0, hyvä ollut. 2 voittoa. Videolla saman tien. Tälleenhän nää nyt kun sä sanot... Ei! No, mikä näis mun nyt on näis? Varmaan yhtään tollaista lyhyempää vaan pari saanut silleen tänään.
Roll. No ne, no niin, lohdutus. Consolation goal. Tähän nyt niillekin antaa, ettei jää sellainen kiva maku niillekin. Oli se, mä näen tässä semmonen, mä näen tässä paljon hyvää. Niin mäkin. Oi. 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 No mene. No ei. Sikaan pysähtyy. Nee. Ei väkis. Oi, hienoa. Näin, semmoset pelit videolla. Joo, pistäkää ehdottomasti. Oho, mitä mä hakkaan tätä mikrofonia. Innostui jo niin paljon, että mikit lentää. Mutta joo, pistäkää ihmeessä kommenttia tulemaan, mitä tykkäsitte. Haluatteko kenties nähdä lisää tai no, se ettei varsinaisesti välttämättä ihan hirveästi vaikuta. Sitä tulee ehkä kumminkin, mutta teidän mielipidettä kuunnellaan mielellään täällä. Ja joo, ei muuta. Kiitokset Valmerille. Kiitos, kiitos. Oli ihan mukavaa varsinkin, kun voitettiin kerrankin. Ei kun siis niin kuin normaalistikin. Ja eikä me varmaan katella sitten hamassa tulevaisuudessa, että pelaillaan uudestaan. Mutta joo, ei sitä muuta. Se on loistat jatkot meikäläisen puolesta. Ja sanon varmaan, morjens. Morjens. Ja meikäläisen puolesta kanssa. Morjens!